ja saunapaneeli. Täysi absurdius tulossa. Ja kynät sauhusi kaiken 3 minuuttia 14 sekuntia. Ja ootte valmiita tai ette, lähdemme kertomaan juustohöylästä, miksi se aiheuttaa syöpää, miksi se on vaarallinen ja sitten miten sitä tullaan rajoittamaan. Anni Hautala saa kunnian aloittaa tämä. Onko sä valmis? Joo. Eihän tämä voi olla valmis. Anna mennä vaan sydämestä. Miksi juustohöylä aiheuttaa syöpää? No tiedättekö sen, kun juusto, kun se kuivuu niin kuin vähän siihen leikkuulaudalle ja siihen juustohöylään. Tiedetään. Se jää semmoinen niin kuin köntti sitä, mutta vähitellen saattaa pudota siitä lattialle jossain kohtaa se kuivunut juustoköntti. Ja sitten kun imuroi, niin se imurin poistoilma työntää sitä juustohöttöä sisäilmaan. Ja se ajautuu sieltä ilmastointikanavaan. Ai se on kyllä totta. Joo. Se on paha, varsinkin nykyään. Ja sitten sitä kautta se leviää koko asuntoon ja sieltä levittyy semmoinen bakteeri, joka siis johtaa hengityselin tautiin, joka altistaa erittäin nopealle syövälle ja sen syövän nimi on maitohappobakteeri vuohenjuustosyöpä. Sitten, jos sulla on sellainen halpa juustohöylä, niin siitä, aina joka kerta, kun sä höyläät sitä juustoa, niin jää sellainen vähän sitä metallia siihen juustoviipaleeseen. Niin onkin. Sitten, niin vähitellen, kun sitä sun niin kuin kroppaan sit ajautuu, kun sä joka päivä syöt monta viipaletta sellaista metallijuustoa, niin siitä tulee yhdistelmäsyöpä. Ja se tulee siis, koska se on yhdistelmäsyöpä, niin se on siis joka paikassa yhdistelmänä sua. Sitten tosi paha on myös se, että jos höylää sormeen vahingossa, niin kun se on ollut tosiaan jonkun viikon tai kaksi siinä pöydällä se juustohöylä, ja siinä on sitä juustohöttöä, sitä kuivunutta, niin haavan kautta sitä, kun menee sun verenkiertoon, niin erittäin, erittäin pitkällä aikavälillä, jos tämä tapahtuu usein, niin siitä voi aiheutua syöpä, joka loppujen lopuksi on erittäin järkkä ja nopea. Tämä oli kaikki selkeä tutkitua tänään 3 minuutissa. Mä kerron, minkä takia juustohöylä on vaarallinen. Se on sen takia vaarallinen, että jos juustohöylä jostain syystä on kadonnut tai se on pesussa, niin sun pitää käyttää puukkoa. Joo. Ja sä vedät liian paksuja siivuja. Kaikki tietää, se ei olisi hirveän hyvä enää siinä vaiheessa, mutta mikä tässä on vaarallisinta on se, että sä lihoat ja ylipainohan saattaa sitten johtaa kuolemaan. Anteeksi. Tutkittu juttu 3 minuutissa. Ja sitten nykyään yleistyvä juustohöylämalli on se, että siinä on ne piikit, semmoiset hevipiikit pystyssä sinne juustohöylässä, että sä voit niinku poimia sillä juustoja. Erittäin kätevää. Paitsi siinä tilanteessa, kun sä oot laittanut sen astianpesukoneeseen oikeaoppisesti sillä tavalla, että ne piikit sojottaa ylöspäin, ja kun sä kurkkaat, mitä tapahtuu? Osuu molempiin silmiin. Kyllä, ne hevipiikit siitä juustohöylästä osuu kumpaankin silmään. Jos sattuu vielä olemaan invalidi sillä tavalla kyseessä, että sulla on lasisilmä, niin se sojahtaa lasisilmään ja vie sen tuohon kyynelkanavaan. Ja se toinen tekee sulle ärsyttävän kosmisen vaurion sun nenää. Tämä ei päde Ranskassa, koska niillä on ne isot nenät, että ei se ennen piikit yltä silmiin, joten ranskalaiset on keksineet tämän juustohöylän sen takia. Kyllä, ja kosminen vauri on jännä, se ei ole kosmeettinen, vaan kosminen vauri. Ja viimeinen vaara on ehdottomasti, tämä on pahin, niin terovaara. Ja rajoitukset. Miten rajoitamme juustohöylän käyttää? No, Ikeasta ei saa lähteä ostamaan pelkästään juustohöylää, koska sitten mukaan tarttuu, niin kuin tiedätte, 100 kiloa muuta tavaraa. Joten Ikeassa kielletään juustohöylien myynti tästä päivästä lähtien. Piste. Aamupäivällä vielä kerkeä, iltapäivällä no no. Joo, jos nyt olet liikenteessä, niin sinne. Sitten kun sä pidät toisella kerralla kiinni juustoa ja se voi lipsahtaa, niin sun peukalo on vaarassa. No, sitten kun höllätään samaan suuntaan sitä useasti, niin siihen tai sen juuston takareunaan tulee kehittyä semmoinen paksu ja kovettunut niin sanottu takalärpäke. Kyllä. Johon sitten niin kuin ihminen luottaa, että siihen se juustohöylä tössää tällä tavalla, mutta se luo semmoisen niin kuin illuusion turvallisuuden tunteesta ja ihminen alkaa sitten lykkimään kovasti. Ja sen kerran, kun sitten se kunnolla lipsahtaa, niin ei se mitään suojaa ja sun peukalo on paskana. Joten samaan suuntaan saa höylätä vaan korkeintaan 5 kertaa peräkkäin ja näin ehkäistään takalärpäkkeen ja epäturvallisuuden tunteen syntyminen. Ja tämä tullaan siis valvomaan sillä tavalla, että on tietyt juustotarkastajat jokaisen talouteen. Kyllä, ja valtion turvallisuuspoliisi siis, niin pistää kamerat jokaisen kotiin. Ja moottoripyörällä ajaessa ei saa syödä juustoa, koska sä kuitenkin pidät sitä juustoa sitten välillä nenää kaivaessa jossakin siinä moottorin pyörän päällä ja kuumien osien päälle, kun se laittaa juusto sulaa ja siitä alkaa leijailla herkullisia tuoksuja ympäristöön, mäntymetsiin ja muualle ja ne tuoksut houkuttelee eläimiä. Ja yhtäkkiä sä huomaat, kun sä ajelet pitkin Pohjanmaan lakeita teitä, että peura tuleekin takaa ohi rinnalle, nappaa sen juuston ja painaa saman tien ohi. Ja sulla on nälkä ja peuralla etumatka. Mä ajattelin, että ajat niiden yli vahingossa.
Ei, anteeksi. Miksi sä haluat tappaa ne peurat? En mä halua tappaa. Varsinkin pienet peurat, jotka on yleensä juuston niin perä. Peura on hei, pikkuoravat. Niin, niin se on sama energia kuin mekin. Energiapartikkeleita, joita universumi lähettää tänne. Nimenomaan, niilläkin olisi sydäne. Internetistä voi tilata. Oma peura, eikö mitään? Eikö partikkeita.